kyllä muista hyvin, koska siihen liittyy tietenkin tiettyjä juhlallisuuksia, että valan vannominen ja paljon otettiin kuvia, niin sitä tietenkin tiesi sen päivän hyvissä ajoin jo useampi kuukausi etukäteen, niin siihen pystyi sillä tavalla valmistautumaan. Ja se jäi mieleen oikeastaan vähän semmoisena juhlapäivänä. Et enemmän on merkitystä sillä, minkälainen persoona on, minkälaiset omat toimintatavat on ja minkälainen kokemus on taustalla kuin sillä, että mikä on sukupuoli. Että siinä mielessä koin kyllä hyvin, että sekä eduskunnassa että ministeriössä toimiessa niin naiset on olleet osa sitä joukkoa pidempään. Niin sen vuoksi meillä, jotka on tulleet vähän niin kuin myöhemmin naisina mukaan, niin on ollut se etupuolellaan, että niitä uranuurtajia on ollut, ja nimenomaan politiikassa. Pääministerinä toiminen oli, voisi sanoa, että poliittisella uralla sellainen kirsikka kakun päälle. Ja pidin siitä tehtävästä erittäin paljon. Se oli hienoa, mutta myöskin haastavaa. Ja totta kai siinä työssä se kansainvälinen ulottuvuus, eli Euroopan unionissa toimiminen, oli sellainen, joka näytteli erittäin isoa roolia, erityisesti silloin, kun olin pääministerinä. Mutta kyllä mä siinäkin tehtävässä niin kuin aistin ja koin hyvin vahvasti sen, että politiikka on joukkuepeliä. Niin pääsin niin kuin näkemään jotenkin ja kokemaan sen niin kuin oman ja sen yhteistyön tulokset. Olin mukana kirjoittamassa hallitusohjelmaa, tuli valituksi ministeriksi ja sitten vielä pääministeriksi, niin oli hienoa nähdä se koko jatkumo työstä ja sitten vielä lopuksi olla itse siellä kaikkein korkeammalla paikalla toteuttamassa niitä yhdessä sovittuja päätöksiä. Osin se näkyy mediassa ja ehkä sitten tulla yrityselämän puolella, niin oli jonkin verran hämmentävää nähdä se, että edelleenkin monille suomalaisille, voisi sanoa, että erityisesti tietenkin miehille ja vähän vanhemmille miehille, niin oli niin kuin luontaista semmoinen pieni epäusko, että mitenkä nainen nyt tässä tehtävässä pärjää. Et erityisesti sain vähän vanhemmilta, voisi sanoa, että yrityselämän parissa työskenteleviltä miehiltä sitten myös tunnustusta, että ensiksi vähän epäilimme, mutta sehän meni erittäin hyvin. Ja voisi sanoa, että politiikan toimijoissa ei ollut sellaista samanlaista niin kuin perus epäilyä, joka johtuu sukupuolesta. Että siellä suhtauduttiin kollegoihin niin kuin kollegoihin suhtaudutaan. Ehkä jossain maassa huomasi sellaista tiettyä uteliaisuutta, varsinkin niissä maissa, joissa naisten eteneminen politiikassa on ollut vielä vähän vähäisempää. Mutta enemmän se oli sellaista uteliasta, myönteistä huomiota kuin millään tavalla kielteistä. Naispääministereitä ei sinänsä nyt tietenkään maailmalla hirveän paljon ole ollut. Toki on Ranskassakin ollut, mutta kuitenkin kun katsoo sitä, että kuinka paljon on eduskunnassa ja valtioneuvostossa naisia, niin Suomi on tietenkin harppauksen edellä Ranskaa. Mutta enemmänkin se on sellaista uteliasta mielenkiintoa, mutta myöskin sellaista kunnioittavaa mielenkiintoa, koska sitä pidetään erityisesti Ranskassa ja monissa muussa maassa, jossa ollaan vähän kauempana tasa-arvosta, niin erittäin merkittävänä saavutuksena, että nainen on edennyt niin pitkälle. Niin on selvää, että valtaa pitäjiä pitääkin pitää luupin alla ja kyllähän päätöksentoa pitää olla ilman muuta läpinäkyvää. Ja sen vuoksi se pitää ikään kuin meidän, jotka on mukana päätöksenteossa, niin ottaa sellaisena itsestään selvyytenä, mutta aina silloin tällaista toivoa, että se liittyisi nimenomaan siihen työhön ja niihin niin kuin työn kannalta, työn tekemisen kannalta ja tulosten kannalta relevantteihin asioihin. Ja jätettäisiin sitten sellainen yksityiselämän puoli niin kuin vähän vähemmälle, jolla ei ole merkitystä työn hoitamiseen. Ja sitten myöskin kyllä median suhtautumisessa ilman muuta oli, voisi sanoa, että erilaisia painotuksia naispääministeriä kohtaan, kun oli miespääministeriä kohtaan, mutta toisaalta julkisuus on kovaa kaikille. Se merkitsee juuria, se merkitsee nykyisyyttä ja tulevaisuutta ja on hienoa olla mukana juhlimassa Suomen 100-vuotista taivalta
Ja tietenkin on voinut omalta osaltaan olla vaikuttavassa siihen, että miltä Suomen tulevaisuus näyttää. Ja mäkisin niin kyllä semmoinen niin myönteinen asenne, että tehdään uudistuksia, ollaan edelläkävijöitä, uskalletaan luottaa tulevaisuuteen, panostetaan niihin vahvuuksiin, mitä Suomella on, panostetaan tutkimukseen, tuotekehitykseen, koulutukseen, huolehditaan heikommista, niin tulevaisuus, mitä muuta se voi olla kuin parempi kuin nykyisyys.